Kuvittelin, että sä artisti 80-luvulla, niin, niin sä menet lavalle ja sit sä oot siellä ja sit sä oot niinku Robin Pakkaleen ja fanit ja sulla on se yhteys, mikä siellä on. Sitten sä menet sen jälkeen tekee mitä tahansa, mutta jossain vaiheessa sulla tulee se paussi. Joo. Mutta tuleeko sulla sitä paussia nykyään? Koska sulla on some ja sulla on niinku tää internet läsnä olla koko ajan jollain tavalla, niin kuin kaikilla on. Joo. Mä tiedän, että tuolla on huomattavasti paljon enemmän artisteja, jotka on enemmän aktiivisia kuin mä, mutta mä, öö, mähän teen tota niinku some lähinnä ihan vaan niinku omaks ilokseni. En mä, right. mä, mä mä, niinku ajattelen sitä. Totta kai julkaisun hetkellä, niin, siitä voi olla huomattavasti hyötyä, että on tommonen niinku, niinku, sosiaalinen media, jota, ja sitten kun nyt sattuu olemaan aika paljon niinku, tavoitettavuus sen tai niin kuin eri kanavien kautta, niin sehän on ihan hyvä niin kuin markkinointiväline siinä kohtaa myöskin, mutta sit en mä niin kuin sitä mieti, että mä en siitä otan niin kuin ylimääräistä stressiä, vaan että se on aina mennyt tosi luonnollisesti. Ja, ja olinhan mä silloin itse asiassa, kun, kun me laitettiin pillit pussiin 2017 niin Suomi-musan osalta, niin sen jälkeen mä olin, mä olin vähän reilu vuoden niin kuin, julkaisematta vaan yhtään mitään. Se oli ihan hauskaa. Toki siis se, että mä olin myöskin Intissä, niin, niin siellä, sieltä ei ehkä olisi, olisi niin. kovin monimuotoista niin materiaalia tullut myöskään, mutta, mutta niin kun, ei, et, mulle ei tullut stressiä siitä, että mä olin vuoden ilman somea. Päinvastoin päin se oli ihan hyvä juttu, mutta sen jälkeen se lähti käyntiin sit uudestaan ja, ja mun mielestä oli kiva, kiva vaan postailla kaiken näköistä ja muuta, mutta, mutta täytyy aina, mun täytyy olla aina vähän varovainen, että mitä mä, mitä mä kerron siellä, että niin. et välissä, jos, jos, se saattaa mennä niinku liian henkilökohtaiseksi, niin, niin tota, sit, sit, sit jonkun täytyy sanoa mulle, että seis, mutta, mutta ihan omaksi ilokseni mä tota teen, että ei siitä ei tule kyllä sen, sen takia niinku ylimääräistä stressiä. Se on jännä. Monilla ihmisillä on eri somestrategiat. Siis kaikilla ihmisillä ihan sama, että se julkista ei, niin sulla on oma somestrategia, että kuinka paljon <laughs> ja. sä paljastat itsestäsi. Ja, ja, tota, ja, se on tosi jännä, koska ei ole semmoista niin oikeita tai väärää. Tämä on niin uusi juttu. Tää, että meillä, niin meillä on tämmöinen ulottuvuus, missä kaikki vaan puh, kokoontuu. Ja Tämä on, tosi outoa. Nimenomaan sen takia mun mielestä sitä ei pidäkään miettiä yhtään enempää. että et, et, niin pitkään kuin se tuntuu oikealta. Et, kyllä mä oon huomannut, että mulla on, mulla, mulla niinku semmoisia vaiheita, että mä saatan – jonain kuukautena laittaa ihan törkeästi tavaraa sinne ja jonain kuukautena mä saatan olla ihan hiljaa, mutta mut, ja joku saattaa siitä ehkä pahoittaa mieltäkin, että hei, et miksi ei edes kuulu mitään, niin. mutta se, että se, et, just sen takia, että mä haluan pitää se mahdollisimman aitona, niin, niin, niin sen takia mä välillä saatan ehkä vetäytyä sieltä hetkeksi vähän enemmän niin kuin pois ja joskus mä oon siellä enemmän, mutta ei se, se, se sitten, niin, ei, mua ei se se ehkä niin paljon sit haittaa olla itse ainakaan sieltä pois. Niin. Ehkä se on se vähän samaistuttavampaa on. jotenkin silleen kanssa, että, tuota, se, että jos olisi kaikki etukäteen niin kuin jossain hootsuitissa valmiit postaukset tehty vuotta etukäteen, niin sit se varmaan paistaisi läpi, etenkin kun sä oot kuitenkin niin kuin henkilönä edustat itse siinä, että sä et myy niin tuotetta tai, tai mitä muuta, vaan niin. Niin se siis on se sinä ja sun musiikki, niin, niin jotenkin, se varmaan on, on niin ihmiset tietenkin ymmärtää, ehkä se on kivempi seurata semmoista, niin, ja jotenkin se että, se, että kun mä oon ite, ite niin tottakai mä tiedän sen, että nykypäivänä, kun sä julkaiset, olet artisti ja julkaiset musiikkia, niin sun pitää pitääkin olla siellä niin kuin sosiaalisessa mediassa jollain tavalla, että sä voit niin kuin saavuttaa, saavuttaa jonkinnäköisen niin kuin, öö, niin kuin tavoitettavuuden ihmisten, ihmisten niin kuin korviin sitten sillä omalla musallaan myöskin, niin se, että äh, tota, jotenkin mä oon vaan niinku ottanut ehkä niinku alusta asti semmoisen niinku linjan, että et, et, mä, niinku, mä, oon muusikko ja mä teen musaa. Mm. Et jos, et, et, se on se ainoa asia, minkä takia mä, mä niinku haluaisin siellä kertoa, kertoa niinku erinäköisistä asioista. Et ei mulla ole niinku hirveästi muuta. Muu, totta kai niinku on muutakin elämää, mutta se, että, se, että niinku, Multa ei voi myöskään vaatia jokapäiväistä niin aktiivisuutta sen takia, että kun mulla on duuni, mä menen aamulla studioon, mä menen mä tekemään sinne sitä musaa, jota sit julkaistaan joskus ihmisten, ihmisten niin kuin, äh, tota, kuunneltavaksi. Et en mä, mä en ole sosiaalisen median niin kuin, mikään influenceri tai mikään muu, vaan mä olen muusikko, mä teen musaa, joka nyt sattuu tykkäämään. Niin kuin, sosiaalisen median niin kuin mahdollisuuksista ja siellä hengaamisesta. Niin kuin suurin osa suunnikäisistä ihmisistä niin, muutenkin. Niipä. Juuri näin, juuri näin. Mutta musasta ja sosiaalisessa mediassa puheen ollen, niin Joo. TikTok on noussut nyt niin kuin viime vuosien aikana myös puhuttiin että siis siissäkin kai, että niin kohta jengit <laughs> niin sen, joo, sen ja Microsoft ostaa sen ja kuoppaa sen ja hautaa sen. Juuri näin. Ei, mutta, mutta se on noussut ja, se, se on muuttunut vähän musaskeneen, ilman että mä nyt on musaskene sen enempää, mutta mitä olen on, lukenut ja kuullut, niin miten artisteja löydetään esimerkiksi ja, ja ne TikTok-katalogit ja musakatalogit ja kaikki uusimmat biisit tavallaan tulee nyt sitä kautta. Oletko sä huomannut yhtään tätä omassa duunissa vai oletko sinun miettinyt tätä osana sun Kansainvälistä uraa, jos miettii, niin se on aika mielenkiintoinen työkalu kuitenkin monille nykypäivänä. On ehdottomasti. Se on selkeästi niin kuin mua vielä vähän nuoremmille niin kuin, niin kuin, uh, ehkä suunnattu sovellus. <coughs> niin mieti. <tos> ja, <tos> ja, ja tota... <tos> tosi uusi juttu. <tos> ja, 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 ja siis, uh, mutta se, että, se, että niin kuin, joo, kyllä. Mutta huomattavasti, huomattavasti siinäkin on se, se, sekin homma, että mäkin haluan, että jos mä sinne jotain teen, niin että se tuntuu, tuntuu multa. Ja, ja tota, ja ku, jotenkin se, se, se niin TikTok-skene on ehkä vähän, vähän niin kuin haastavaa ainakin mun ymmärtää, mm. niin, niin, tota, niin, sen takia myöskin mä oon ehkä vähän, vähän vähemmän ollut aktiivinen siellä kuin ehkä sit niin kuin Instagramissa, mutta, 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 sehän on ihan totta, että se on äärettömän hyvä niin kuin, hyvä niin kuin, Julkaista siellä musat ja sieltä voi lähteä, mutta, mutta niin kuin joku biisi liikenteeseenkin hienosti. Mutta, mutta, mutta kun kaiken pitää tuntua kuitenkin hyvältä ja sen pitää näyttää siltä, että se tuntuu hyvältä, niin, niin mä, mä, mä vaan perustan niin kuin oman tekemisen siihen, että, että, että en mä tee mitään, jos se ei tunnu hyvältä. Että TikTok. TikTokissakin on vähän semmoinen niin ongelma tällä hetkellä, että, että esimerkiksi Universal Musicilla ja, ja TikTokillahan ei ole sopimusta varsinaisesti vielä. Kuulemma siellä on, siellä on tota, tällaiset neuvottelut käynnissä, niin, niin äh, mun musiikkiani ei esimerkiksi saada julkaistua siellä. Niin kuin, TikTokin puolella, joka hankaloittaa tätä huomattavasti. Et, ää, tietysti... Sä voit mennä lipsynkkaan rap -biisei. Niin, ja joo, esimerkiksi, esimerkiksi mutta sitten se ei ole oma biisi, ja sitten mä en tiedä, miten se hyödyntää omaa markkinointia, mutta tota, mut se, että just, just, se, et, ää, niiden pitäisi pitäis ensinnäkin saada jokin sopimus niinku aikaiseksi, että heidän omat artistit pystyy, pystyy, markkinoimaan omaa musaa sitä kautta, ja, ja siinä on niinku monta semmoista asiaa, mitkä ehkä on estänyt itselleni sen käytön, öö, niin minä pää sosiaalisen median niin lähteenä. Mielenkiintoista sosiaalista mediasta. Tästä menee vähän synkäksi. Toivottavasti ei liian. Ei. Mutta mut toisinpäin. Joo. Ei se, mitä sä laitat sinne, vaan se, mitä susta kirjoitetaan siellä. Joo. Mikä sun suhde on tähän? Koska tääkin on tämmöistä, että et... – Samalla tavalla kuin sä et voi paeta sitä sun roolia, niin samalla tavalla sä et ikinä pakene niitä muita ihmisiä, jotka jollain tavalla juttelee susta tai on sustaan mielipiteitä. Ja tietenkin niin se on tavallaan se, mitä sä oot, kun sä oot tunnettu. Joo. Niin, niin luet sä niitä ylipäätään, ja jos sä luet, niin mikä sun suhtautuminen on niihin asioihin, sekä positiivisiin että negatiivisiin asioihin? Ää, no positiivisesti ja hyvä fiilis ja negatiivisesti ja semmoinen fiilis, että että aha että tollekin pitää nyt näyttää sitten, että et, okay, et, ollaan kovin. <laughs> mulla on aina ollut se, että mä saan niistä enemmän energiaa, mitä, mitä sitten. Tai että et, mulla on ollut ihan se ja sama, mitä kukaan tonne kirjoittaa. Et, mä oon sitä mieltä, että et, et, tämä juttu, mitä mä teen, on parasta ikinä. Ja, ja sano sitten muut, mitä tahansa siihen sitten. Niin, niin ää, ei, se, ei se ole silleen mua hetkauttanut mihinkään. Et ehkä tästä täytyy vaan ollakin vähän ehkä ää, kovempi tyyppi tuollaisten asioiden suhteen, että et että se voi olla, niinku ottaa niistä itteensä, koska sit pitkän päälle se saattaa rasittaa kaikkea tekemistä, mut niinku, mulla on aina ollut se, että jos siellä, jos, siellä joku laittaa jonkun huono kommentin, niin sit mä oon silleen, että hei, että come on, että et kyllä, se jonain päivänä vielä tajuat.